Jatketaan kappaleen työstöä. Tällä seuraavaksi tehdään kappaleen pohjassa oleva uloke, joka tulee tänne. Otetaan sketchin tasoksi tämä kappaleen pohja. Sen jälkeen otetaan Create Sketch. Tässä näkyy nyt sitten ne symmetria-akselit, mitä tällä kappaleella on. Ja pitkittäissuuntainen symmetria-akseli kulkee kappaleen puolessa välissä. Se on seuraavissa vaiheissa, se on aika tärkeässä osassa, että kannattaa pitää huoli siitä, että se kulkee kappaleen keskeltä. Eli tosiaan tehdään nyt tänne pohjaan tämä seuraava osa. Tässä ei tarvitse olla niin tarkka, että mihin kohtaan tarkalleen ottaen tämän asettaa tämän ulokkeen, koska se siirretään sitten oikealle kohdalleen myöhemmin. Ja sen ulokkeen leveys on 10 mm. Tässä syötetään se tuohon. Sen jälkeen kun katsotaan, niin se on lukittu nyt pystysuunnassa, eli se liikkuu vaakasuunnassa. Se on lukittu noihin kappaleen reunoihin ylhäällä ja alhaalla. Sen jälkeen otetaan Dimension-työkalu esiin. Klikataan joko tätä viivaa tai vaan keskipistettä tuosta kappaleesta. Klikataan kerran ja sen jälkeen mennään tähän joko kappaleen keskipisteeseen tai sitten tähän toiseen pystyviivaan. Tai siis lierian keskipisteeseen. Mä otan siitä lierian keskipisteestä nyt tämän mitan. Ja sen etäisyys pitäisi olla 50, eli 50 siinä. Ja se on jälleen fully constrained, joten voidaan lopettaa tämä sketchi. Ja jälleen pursotetaan. Ja tällä kerralla pursotetaan 5 mm. Ja OK. Eli tästä pikkuhiljaa kappale alkaa saada muotonsa. Tässä vaiheessa ei vielä tehdä pyöristyksiä eikä poistoja, koska se saattaa myöhemmin aiheuttaa ongelmia, jos ne tehdään väärässä vaiheessa. Joten parempi tehdä ensin kaikki lisäykset ja sen jälkeen ruveta tekemään poistoja ja pyöristyksiä. Seuraava kappaleen osa, mikä tehdään, on joka tulee tuosta pyöreästä sylinteristä 22 mm ylöspäin. Ja sen pituus reunasta on, olikohan se nyt 38 vai 28 mm, täytyy tarkistaa. Eli se lasketaan siitä, että pyöristyssäde siinä tähän kohtaan tulevassa osassa, pyöristyssäde on 18, joten se on 40 milliä plus 18 milliä. Siihen tulee reuna, eli valitaan tämä taso. Sen jälkeen luodaan uusi sketsi. Ja tässä tehdään ihan samalla tavalla kuin muutenkin, että tehdään suorakuukaide. Ei tarvi olla ihan tarkalleen kohdallaan, koska se voi sitten myöhemmin siirtää kohdalleen. Eli se on näin yltiöpäisesti laitettu. Sitten otetaan tälle mitat. Tähän tulee se 40 plus 18 eli 58. Ja toinen suunta leveys on 36, joka on
R18 säde molemmille puolille eli 36 milliä. Tämä kappale keskitetään sitten se on näköjään lukittunut johonkin, se ei liiku pystysuunnassa, joten täytyy ottaa työkalu täältä ylhäältä Show Constraints. Tällä pääsee näkemään, että mitkä on lukittu. Tuolla on samansuuntaisuus. Tuolla on samansuuntaisuus. Tuolla on 90 asteen kulma. Tämän mukaan se ei kyllä olisi lukossa, mutta katsotaan. Siirretään hieman pois päältä ja otetaan tämä Coincident Constraint työkalu. Otetaan jälleen kiinni tästä viivan keskeltä ja viedään se tähän ympyrän keskelle, jolloin se on lukittu oikeaan paikkaan. Ei tarvitse välittää siitä, että se kappale menee tonne karttion lierion sisäpuolelle, koska se ei mallinnu siinä vaiheessa, kun se luodaan. Eli nyt se on fully constrained, joten voidaan odottaa finish sketch. Ja korkeus tällä kappaleella oli se 22 mm. Kyllä joo, 22 mm. Syötetään 22 mm. Näin. Ja sitten yksi lisättävä kappale vielä. Otetaan työtasoksi tämä vaakasuunnan yläpinta tai vaakalatan yläpinta. Luodaan sketsi. Siirretään hieman, että saadaan työtilaa. Ja luodaan uusi suora kulmio. Tää voidaan luoda näiden kahden kappaleen väliin, jolloin se on nyt pystysuunnassa, voi siirtää, mutta se on vaakasuunnassa lukittu. Sen jälkeen otetaan sille oikeat mitat, eli sen väärä mitta tuli siitä, eli otetaan sitten noista kahdesta erillisestä. Siinä lukee 11, mutta oikea mitta on 8. Ja sen jälkeen vielä lukitaan keskilinjaan. Otetaan taas tämä constraint työkalu. Otetaan taas keskipiste ja lukitaan se tähän keskipisteeseen näin. Ja taas se on fully constrained ja finish sketch. Ja nyt tehdään pursotus samaan korkeuteen, missä tuo edellinen kappale on. Eli 22 mm. Ok. Ja tässä vaiheessa tallennetaan. Nyt on tehty lähestulkoon kaikki lisättävät osat. Puuttuu vielä 2 korotusta ruuvireijille ja sen jälkeen on kaikki korotusosat tehty. Tai lisäysosat, miksi ne nyt kutsutaan. Tässä voidaan parillakin eri tavalla tehdä tämä asia. Mutta näytän sen, millä olen aikaisemminkin näitä tehnyt.
Eli valitaan työtaso, pinta, tehdään sketsi. Jälleen kerran luodaan ympyrä. Voi olla täysin mielivaltaisen kokoinen tai sitten voi suoraan laittaa tästä tämän oikean ulkohalkaisijan tälle, joka on 16 milliä. Sen jälkeen Dimension työkalulla siirretään se oikeaan kohtaan. Valitaan tästä ympyrän reunasta. Ja sitten otetaan mitta tähän ulkoreunaan. Tämä pitäisi olla 12,5 mm, koska näiden reikien väli on 40 mm ja kappale on 65 mm leveä, niin siitä jää 25 mm jaettuna kahdella, eli 12,5 mm molemmille puolille. Ja etäisyys reunasta lasketaan nyt tässä täältä lieriön keskeltä tähän reunaan on 80. Sitten jälleen lopetetaan sketsi ja pursotetaan. Tällä kertaa pursotus on 2 mm. Tässä näkyy tämä korotus. Ja tämä voidaan nyt kopioida toiselle puolelle mirror-komennolla. Eli mirror-komennolla voidaan kopioida featureita eri symmetria-akseleiden tai muiden mukaan. Ja nyt kun valitsemme mirror, se kysyy mikä feature kopioidaan tai peilataan. Valitaan joko kuvasta. Ei suostu valitsemaan kuvasta, että otetaan täältä mallilistasta feature extrusion ja sen jälkeen valitaan mirror plane. Ja nyt otetaan mirror planeiksi XY plane, jolloin huomataan, että se kopio tulee tänne symmetria-akselin toiselle puolelle samalle kohtaa. Painetaan OK ja se on kopioitu. Nyt on tehty kaikki lisäykset ja tallennan tässä välissä ja seuraavassa osassa käyn läpi sitten nämä vähennykset ja reikien teot.